Moro, Aksesohde täällä ja tervetuloa uuden HD-videon parin pääfarmille. Toukokuu on alkanut, joka meinaa sitten, että uusi farmipassin kausi on alkanut siinä samalla. Eli keskitymme tänään hyvin pitkälti siihen, että saadaan se kunnolla käyntiin. Ja myöskin sitten katsellaan Mestariliiga derbyä tällä päänaapurustolla, joka on sijalla 8. Mennäksemme suoraan asiaan. Eli me ollaan kyllä selkeästi säilymässä, joka on tietysti tärkein ja paras asia tässä kohta. Mutta top 3, se on aikamoista rohmua. Me sitten halutaan heti top 3. Mestariliigan nousun jälkeen, mutta se on mennyt kyllä helkkarin kauas, enkä mä ymmärrän, miten on mahdollista. Eli sit joku on 32 000 pisteessä jo lauantai-päivästä. Mutta joo, tää 8 on kyllä ihan hyvä, että me säilyttäis nyt ainakin. Se olisi jo hyvä, se olisi jo ehdottoman hyvä, koska viimeksi oltiin Ryminällä välittömästi alas. Meikäläinen on itse tehnyt 5 tehtävää, kaikki on ollut kukkasehtävä, niin kuin meidän säännöt sanookin tämän viikon osalta. Nyt 375, 2400, 320 ja 375 uudestaan. Eli yhteispisteitä meikäläisellä on kasassa tällä hetkellä 1870. Mutta 4 tehtävää vielä puuttuu. Meinaatte käytännössä katsoen sitä, että meidän pitää odottaa, että Seba ennen kaikkea viimeistelee tämän sukarkein tehtävänsä. Koska tähän mä en voi enää koskea, tämän mä olen jo tehnyt. Tähänkö mä en voi enää koskea, mutta tuntuu, että tämä maistehtävä kyllä lähtee kohta vekeleen, koska aika moni on se jo tehnyt. Ja mä opin senkin nyt kantapään kautta kesken tämän viikon, että niitä kukkasehtävä ei voi olla taululla kuin tietty määrä. Eli meidän tapauksessa, kun meitä on 9 kisaajaa derbyssä, niin meillä voi olla vain 4 kukkasehtävää samaan aikaan. Mikä on tavallaan järkevää, mutta tavallaan ei, koska tälläkin hetkellä, jos me meinaan kukkasehtävän tehdä, niin mun pitää vaan odottaa. Mä en voi näitä tehdä, enkä mä voi nähdä, koska niin kauan kuin nää tekee näitä vielä. Ja tämänkin mä olen mielestäni on tehnyt tämän kananmunatehtävän kyllä. Ei se kyllä se sama voi itse asiassa olla millään enää. No, eli mä teen siis joko tämän tai mieluummin tämän sukarkein tehtävä, mikä täällä on käynnissä, koska siihen meikälään on jo valmistautunut, mutta vähän turhauttavaa, että täytyy odotella. Että saattaa vielä käydä niin, että mun täytyy luopua noista kukkastehtävistä ja tehdä normi 320, koska muuten mä en välttämättä pääse tekemään kaikkia tehtäviä. Farmipassi, yksilöt hyvät. Laita 10 tuota myyntiin tienvarsi kojuusi. Täytä 3 laivatilauksia laatikkoa, 2 rekkatilausta, arjonkukkia. Nappaa 9 kalaa verkoilla, suorita 3 kisatehtävää. Ihan hyviä niin kuin tämmöisiä mielekkäitä, vähän vaihtelevia tehtäviä meillä tossa on. Mutta ennen sitä... Taksopraa, nyt meillä on farmipassi ja näin ollen me voidaan vihdoin myöskin tämän toukokuun osalta sitten hyökätä näitä oikein mehevien palkintojen kimppuun. Johon kuuluu muun muassa tää, mikäs tää on? Aika mielenkiintoisen näköinen. Niin kuin tämmönen kananhuussi. Ja muuten ihan perussettiä täältä löytyy meiltä. Noita 2 laajennuslupaa edelleenkin. Niistä ei vaan heidän ei ole luopumassa ton viimeisen palkinnon kohdalta. Mutta otetaan ne sitten vastaan, kun me sinne päästään. Mikäs tee on? Joku muokattava koriste, missä ei vaan. Siinä on blueprintti, sit siinä on tommonen mitta, kolmio mitta. Sit on tommonen työmiehen kypärä. Mä en tiedä, mikä se on olevinaan. Pihakoriste. Okei, mä luulin, että se on joku ihan muu. Okei. No joo. Se, mitä me voimme nyt tehdä, niin laittaa vielä näitä tuotteita myyntiin. Siinä meillä on farmipassin tavoite saavutettu. Ja me etenemme näin ensimmäiset askeleemme tätä 3 laivatilauksen laatikkoa. Mä olen sen tehnyt, mutta mä tein sen pari tuntia liian aikaisin, koska mä en tajunnut, että helkkari soikkoon. Se päivä nollautuu vasta kello 11 reikä leipä, eli mitä helkkaria me nyt teemme, kuuluu kysymys lähinnä. Mistä mä meinaan nyt sitruunavoidetta saan sitten, en mistä. En mistä. Onko mulla Tomi Boosteriakaan? Ei. Onko mulla timantteja? Ei. Jos mä teen näin, niin se voi toimia. Aktivoi. Ei se kiinnosta sitä, jos mä käytän boosteria siihen. Jos mä toisaalta, vois mä käyttää toista samanlaista boosteria? En. Vaan mun täytyy pyytää näissä apua ja odottaa, että joku auttaa ne ja sitten ottaa seuraava paatti. Eli toi meni vähän nyt pieleen, kun mä en tosiaan tajunnut sitä, että olisi kannattanut odottaa ennen kuin mä täytän nuo boksit. Suorita 2 tavararekkatilausta. Pystyykö mä edes siihen? Näyttää vähän haasteelliselta. Meillä on muutamia tuotteita tällä valmiina, mitä saattaa auttaa siinä. Kuten nämä kalasopat esimerkiksi lukeutuvat heihin. Ei. Kalapurilainen ja mansikkakakku. Kyllä meillä on isoja ongelmia tämän kanssa nyt. Joten mun täytyy nyt miettiä, miten helkkarissa mä enää selvitän. No niin, nyt se on vapaana. Nyt se on saanut se tehtyä. Eli nyt me voidaan ottaa tää yksilö vastaan. 425 ei ole iso homma isolle porukalle, eli otetaan tää nyt saman tien tästä kuleksimasta tää ensimmäinen sato. Onneksi meiltä loppu myöskin se herkkarimoinen tapahtuma. Eli se, että tulee 2 viljelyskasvin sijaan 3. Tietysti jos sun niinku, tarkoitus on niinku, kasvattaa pieniä satoja, niin
sehän on oikein mahtava. Mut sit jos sä olet niin tyhmä kuin meikäläinen, että sä satut ottamaan maissitehtävän, 320 maissitehtävän. Ei, ja nyt vielä kun mä sanoin maissitehtävän, niin mä vahingossa istutin maissia tohon sitten hetken mielijohteesta. Nyt ne on kuitenkin, no, selvisimme tossa säikähdyksellä, tohon meni kyllä muutamat maissit väliin. Mutta siis mä otin semmosen tehtävän, se oli täyttä tuskaa. Koko ajan oli siilo täynnä, eikä mitään toivoa saada kaupaksi, vaikka myös kuinka halvalla. Tässä pitäisi saada ilmatteeksi myytyä tässä pelissä. Se olisi niinku hyvä uudistus. Koska sehän siitä nyt kaikki hyötyisi niinku semmoisessa tilanteessa. Mä en ymmärrä minkä takia se mitään jää niitä tapahtua. Tai sitten yksinkertaisesti olisi semmonen niinku roskis. Täällä pitäisi heittää roskis tälle farmille. Semmonen niinku biojäte. Johon mä voin sitten niinku heittää ne ylimääräistä. Esimerkiksi jos mulla on 200 maissia niinku ylimääräistä. Ja mä en saa mihinkään niitä tungettu, kun koju on täysikään kukaan ostaa. Niin antakaa mä ilmatteeksi heitä ne vaan veke. Eikkään siitä niinku mitään haittaakaan voi olla. Semmonen kyllä pitäisi tähän saada. Se oli meina aivan karmee. Ja semmonen vaihtoehto, mikä tuli mieleen, että yksilö voi aina valita, että haluaakaan osallistua tähän kyseiseen tapahtumaan vai ei. Silläkin selvittää sitten, että ei tarvitsisi tuommoista kuraa enää katsella jatkossa. Tai siis se oli oman mukaan, että mä menin semmoisen ottamaan, mutta eihän mä yleensä katso ensimmäisenä, että mikä tapahtuma on käynnissä, vaan mä katson ensimmäisenä, mikä tehtävä on tällä tarjolla. Ai voi, mutta nyt se on 80-425 ja puolen tunnin päästä tulee tunnitusti seuraava sato. Näistä isommista, niin mä en voi vielä täyttää laivatilauksen laatikoita. Mä pystyn tekemään nyt yhden näistä, kiitos. Pystynkö tekemään mitään muuta? Mansikka kakku, semmonen voisi olla mahdollisuus. Nämä muut on aika pahoja. Jos mä pyydän nyt ihan kiltisti, en mä pyydä kuin yhtä mansikka kakkua tunnetusti tässä. Aika hyvä on noin. Ja nyt ei muuta kuin tarjotkaa se tuohon meikäläiselle. Kiitos. Se oli halla. Yllätys, yllätys. Ja näin ollen tulee toinen tilaus ja tulee 3 askelta lisää minä farmipassi polulla. Ollaan nyt askelmäärässä 6. Ja mehän saadaan tää ensimmäinen oikeinkin mukava alkupalkinto, 53 000 XP:tä, tasokynnys saavutettu. Ja lisäksi ilmainen onnenpyörän pyöräytys, eikö se ole? Mutta se onnenpyörä tietysti tämän päivän osalta jo läks menemään valitettavasti. Mikä sitä tarkalle ottaa onkaan tätä tapahtuma? Kylässä on puutettu tavaroista. Tämän tapahtuman ajan saat joistakin suoritetuista tavarakkakuljetuksista erikoispalkinnon ladon ja vilavaraston päivitysesineitä. Eli menehän tuotamaan tarvikkeita, siellä kyläläiset todella tarvitsevat sinua. Kyllä, tilannehan on ladon kanssa se, että balanssi on aika huono, 925 ainoastaan. Ja täällä 650, täällä balanssi on sen sijaan kyllä ihan hyvä. Et ei mahdotonta ole, että mä saisin nyt tämän viikonlopun aikana tätä päivitettyä. Aika olisi meinaan pikkuhiljaa kyllä sille jo kypsä. Jos me nyt otetaan tää, sit tulee seuraava tilaus. Kiitos. Onko mulla XP-boosteria? Ei ole, ja vaikka olisikin, niin mitä mä semmosella nyt tekisin, kun mulla on toi toinen booster se päällä. Turhaan siihen näitä vähäisiä timantteja nyt käyttää enää. Halla etenee kovaa tahtia, hän tulee todennäköisesti ensimmäisenä ensimmäisenä viimeistään, mutta se mikä on suorastaan kyllä traagista. Ja me ollaan hävitetty 413 tehtävä, se on aivan kauhea määrä. Ei yksinkertaisesti. Muuta on varmaan hävittänyt jotain 100, alle 100. Me ollaan hävitetty 413. Mutta pääasiat me säilytään, niin kuin sanottu. Että siitä vaan lähdetään rakentamaan. Ja me ollaan jo nyt saatu 6 tommoista hevosenkenkää palkintoa, mikä kertoo sitä, että kyllä me ihan hyvin ollaan tehty tuossa duunia. Mutta vielä tarvitaan lisää. Ja mulle ennen kaikkea tulee pikkasen kiire tässä. Ja myöskin ennen kaikkea nyt semmoisille yksilöille kuin Jorma ja Malinen ja Lilja, niin tulee iso kiire kyllä. Miten ne pääsee 2 000? On se nyt mahdollista vielä. Jorma tekee tämmöistä paatitehtävää, että hän on tehnyt keskiviikosta saakka. Malinen tällä hetkellä ei tee mitään, joka on vähän surullista sinänsä. Lilja tekee tämmöistä. No sen se kyllä saa tehtyä. Tuo ei ole vaikea ollenkaan. Tää lähtee nyt veke. Ja samoin nämä kaikki loput, koska mä en nyt enää tarvi niitä. Mä sain nimittäin tehtyä ton faripassi pienemmän tehtävän. Näistä isommista puheen ollen nyt, niin 540 auringonkukka. Okei, eli se meni välittömästi, koska mun pitää odottaa, että tää sukarheitetä valmistuu. Ja mulla on valmiina. Onko mulla yhtään valmiina? Auringonkukka. Ei ole. Ei tietenkään ole. Yllätys, yllätys. Eli se meni siihen. Nappaa 9 kalaa verkoilla. No toi on kyllä täysin tehtävissä. Meillä ei kuitenkaan valmiina mitään verkkoa täällä ei ole. Mulla on 0 kalastusverkko. Voi voi. No, mutta se ainakin tulee kyllä onnistumaan. Joskaan nyt ei ihan hetkeen vielä. Ja sitten se kolmas.
on suorita 3 kisatehtävää, niin sekin nyt tulee vaan tästä sitten ajan myötä, mutta mitä näistä me ei pysty nyt heti tekemään, joka on aika valitettavaa. Nämä maissit on nyt valmiina, niin otan ne nopeasti pois tuosta, ja nyt, koska me menin tietysti jälleen erittäin järkevänä ihmisenä myymään nämä loput. Eli nyt tilanne on lähes, että me haluan saada noin sukakeeni nyt takaisin, jotta mä voin tunkea ne tuohon pellolle, koska mä menin turimään hommaan täydellisesti. Eiköhän joku pysty tämän meikäläiselle suorittamaan, kyllä. Eli sieltä tulloo. Vaara ohi. Sitten nämä eläintuotteet vielä kerällään pojien selkeen. Tämä varmaan onkin aikalla tässä, tämä yksilö. Tämä on aika tämmöinen sekalainen. Me ei saa kyllä hirveästi tuon farmipassin osalta mitä aikaiseksi vielä, mutta oikeastaan niin ei noista kyllä voi millään saada. Noin se verran hitaita tietysti olevinaan noin, ja onkin tässä tapauksessa noin meidän viikon tehtävät, että kestää nyt pari päivää ennen kuin ne on tehty. Noin päivittäistä ainakin saatiin tehtyä. Ja että surkein tehtävä etenee täysin aikataulussa. Sen suhteen hätää ei ole. Ja mielenkiintoista nyt sitten nähdä. Kyllä säilyminen alkaa näyttämään jo aika turvalliselta, mutta pystytäänkö me nousemaan vielä tuonne podium-kamppailuun mukaan? Se on ihan kysymys erikseen. En usko kyllä millään. Nää on ihan helkkarimoisia. Katsokaa tätäkin. Tää on ruotsalaisnaapurusto. Toiset sieltä löytyykin 174 johtajaa. Mut jos se on ruotsalaisnaapurusto, niin se on vielä täysin otettavissa kiinni. Kyllä ne hyytyy sitten kolmossion suhteen vielä. Ei se mahdottomuus ole. Mut se tarkoittaa nyt, ja se vaatii sitä, että Malini ja Jorma ja Lilja nyt alkaa näkään heräilemään tosta vielä. Tai kyllä ne on ihan hereillä, mutta kun ne ei tee riittävän kovalla tahdilla niitä. Pitääkö te muistaa, että on lauantai jo, ja he eivät ole tehnyt lähinnäkään puolia tehtävistä vielä. Voi. Näkemiin.